Vetää nää vaikka. Mitä nää vaikka? Hissillä ylös ylimpään kerrokseen ja sit siitä alaspäin. Mikä se yksi pulkki riittää? Eikö hissillä ylimpään kerrokseen siitä alaspäin? Tää on näin vaikea. Tää on näin vaikea. Ei tätä 4 tyyppiä jakaa nää lähdet. Miksi se on? Eli me todistamme tällä hetkellä, miten lehden jakelu toimii käytännössä. Ei tässä on kaikenlaisia haasteita. Party in practice. Täällä nyt, hei, Mikä hei, älä niitä kaikkia tänne purkaa. Te osaat. Eikö siinä... Ei, tätä alhaalta vedetään. Tätä alhaalta vedetään. Siellä ei ollut... Yksi pitää hajottaa. Ei, kun se pitää alhaalta alhaalta. Kato, tolleen vertaa alle. Nimenomaan, tässä on sauma. Tässä on sauma. Mut kun tää ei vittu. Mä joskus jakanut Hesariin 2 viikkoa. Se riitti. Ei vittu, kun tää sauma ei aukea. Täällä on Helsinki. Mika. Ei